Tervetuloa Kärpät KK-ottelun lehdistötilaisuuteen. Ottelu on päättynyt 5-1 kotijoukkueen voittoon. Kommentit illan ottelusta, päävalmentaja Mikko Heiskanen. No joo, tulos on taululla karu ja samoja ongelmia siellä on, mitä on ollut tähänkin asti. Ja kaikkihan ymmärtää sen, että päivässä ei niinku paikata laivan vuotoja, mutta ajoittain siellä oli niitä juttuja, mitä me lähdetään työstää eteenpäin. Ja samalla tää oli myös semmosia arvojen lyömistä tuohon uuteen tai uusiksi tuossa joukkueessa ja muuta. Turha tässä on päätä laittaa pensaaseen, eteenpäin on mentävä ja paljon työtä, mutta kyllä mä seison tuon joukkueen takana aina ja työt jatkuu, ei voi muuta sanoa. Kiitos. Ja Kärppien päävalmentaja Mikko Manner. Joo, KK oli kyllä just niin vaarallinen kuin ajateltiin, että se on alussa ja loi superpaikkoja 3-4 kappaletta. Sitten me oltiin vähän onnekkaita, että se yksi maali tai haiskahti maalilta, että ei ollut sitten loppujen lopuksi kiekko kumminkaan sitten maalissa. Ja selvittiin vähän säikähdyksellä siitä alusta. Meillä on aika usein käynyt niin, että me ollaan selvitty säikähdyksellä alusta, että meidän maalivahit tai joku kohtalo on auttanut meitä. Ja sitten kumminkin oli nousujohteinen suoritus, että Oskari teki muutaman hienon maalin siinä tärkeän maalin, sen kolmannen maalin, ja sitten peli niin kuin vapautui ja yhteispeli parani. Ja varmasti siinä sitten näkyy se, että vastustajalla on ollut vaikeampi tilanne pitemmän aikaa, ja meillä taas on sitten himo päästä voittojen tielle takaisin, niin hieno suoritus ja kahden tappien jälkeen niin hyvä joukkueen merkki, niin ponnistaa takas voittojen tielle. Ja Osku 4 maalia, tietysti positiivinen henkilökohtainen yllätys varmaan hänellekin. Ja ei mitään, jatketaan taistelua perjantaina Vaasassa. Kiitos.